onko hissi turvallista käyttää. Uuspuolen asentaja keskittyy pelkästään siihen, että hän saa sitten kaikki hissin osat sinne kuiluun, kasaa tämän hissin ohjeiden mukaisesti. Parasta uusasentajatyössä on tietenkin sitten se, että sä pääset ihan kokonaan rakentamaan hissiä ihan alusta loppuun. Eka asennetaan johteet kuiluun, sitten asennetaan se korikehikkö siihen ja tämän jälkeen ruvetaan sitten kasaamaan tason oviedustat ja ovet ja sitten ryhdytään asentamaan kaikki muut komponentit. Jos on rakennustyömaa kyseessä, niin siellä on pölyt, meluhaittaa, muita ihmisiä on huomattavasti enemmän mitä asuintalossa. Kun uusi hissi saadaan asennettu, niin työvaihe siirtyy siihen valtakunnallisen tarkastuslaitoksen toimenpiteeseen. He tarkastavat sitten kaikki määräysten mukaiset työt, onko hissi standardien mukainen ja turvallista käyttää ja antavat sitten siihen hyväksyntää. Tämän jälkeen hissiä voidaan ottaa käyttöön.